No mutta, tervetuloa ravinteli karhunpesään. Nimeni on Agnus Bremmen von Kummersmak ja olen kuuluisan aatelissuvun viimeinen lordi. Etsin omaisuudelleni sopivia perijöitä. Kelle tahansa en kuitenkaan perintöäni jätä, vaan haluan testata kaukaisten sukulaisteni hoksottimia. Kutsun siis teidät illallistamaan karhun pesään. Pelatkaamme ruokailunajan peliä, joka testaa oletteko mittaamattoman arvokkaan perintöni arvoisia. Tervetuloa illallistamaan karhunpesään!